tosi monelle mun opiskelukavereille niin kauppis oli semmoinen vaihtoehto, joka tuntui niin kuin monipuoliselta ja sellaiselta, josta saattoi tehdä niin kuin monenlaisia asioita, mutta ne ei ehkä itse oikeastaan ajatellut, että kauppis olisi niiden niin kuin sydämen asia. Mulla se oli vähän eri tavalla, että mulle se oli oikeastaan vähän semmoinen niin kuin ainoa vaihtoehto ja jotenkin se, miten mä koin niin kuin vahvimpana ja tärkeimpänä jotenkin oman identiteettini kannalta. Ja niin siinä sitten kävikin, että jos mä itseäni nykyään mietin, niin kyllä kauppis on muovannut mua ihmisenä ja vienyt mua sellaiseksi niin kuin kokonaisvaltaisesti ihmisenä niin kuin vaikuttanut siihen, millainen musta on tullut. Ja se on tietysti suurin kiitos, minkä mun mielestä voi koululle antaa. Kauppishan on kiinteä osa Aalto-yliopistoa. Ja Aalto-yliopiston perustaminen oli musta todella hieno juttu. Meidän pitää tulla ja sanoa, että tämä on minun kouluni, tämä on meidän koulu, tällä on arvoa, tämä on poikkeuksellinen, tämän pitää olla parempi kuin muiden koulujen. Tämä on se mun tatuoitu merkki, mulla ei ole tatuointeja. Tämä on se mun tatuoitu merkki, joka on iso osa minua. Ja olisi niin kuin väärin kieltääkin se. Ja tämän takia mä haluan puhua siitä omistajuudesta, mitä me alumnit voitaisiin osoittaa tälle koululle. Me olemme ne ainoat ihmiset, jotka sanovat tästä koulusta, että tämä on meidän koulumme. Ja me omistamme tässä mielessä tämän koulun. Meidän tehtävä on huolehtia siitä, että tämä koulu jää parempana seuraaville sukupolville. Ja niin on käynyt aina ennen meitä. Ei me voida jättää tätä tekemättä. Mä ajattelen omaa alumniverkostoani, niin mä en varmaan käyttäisi luontevasti sitä sanaa, jos sen olisi ollut vuoden alumni. Et ne on mulle mun tärkeimpiä ystäviä. Mihin ihmeeseen tätä rahaa tarvitaan? Et nämä seinäthän on olemassa ja opettajien palkat maksetaan valtion budjetista. Mihin tätä tarvitaan? Sitä tarvitaan siihen, että meidän pitää saada joustavuutta tähän kouluun. Se, että me osoitetaan omistajuutta antamalla rahaa tälle koululle, mahdollistaa sen, että tämä koulun johto pystyy tekemään sellaisia asioita, joita sen valtion budjetin perusteella ei pystyisi tekemään. Nämä joustavuudet on sitä, että me saadaan parhaita kansainvälisiä opettajia. Me voidaan lähettää meidän opiskelijoita enemmän ulkomaille. He voivat mennä kauemmas, pysyä siellä pidempään, opiskella parhaissa kouluissa. Me voidaan tehdä sellaisia asioita, joita tämä koulu tarvitsee siihen, että se pääsisi korkeammalle tasolle. Koska se, että me haetaan tätä koulua ylöspäin ja vaaditaan tämän koulun johdolta korkeampia saavutuksia, niin se on se meidän tehtävä. Meidän tehtävä on pyytää ja vaatia tätä koulua viemään tätä yhteiskuntaa eteenpäin.